436 Julu, 437 Suvianne, 438 Riko valmistautuu. Aaltosen Mikko ja Sky on nyt sitten mennyt johtoon, heillä -6, 71. Kitti ja Janita kakkosena -6, 63. Kolmantena Rei, -5, 92. Meg neljäntenä, -5, 74. Pulssi viidentenä, -5, 67. Ja Vimma, -5, 48. Ja Huusari vielä -5, 43. On se sitten vaan hirvittävän tiukkaa. Mineissä lähtövuoro numero 87, Pia Bergström ja Miina. Satrasteli Terrieri siellä jo radalla valmistautuvat 88.